perjantai.
Bye bye. Bye bye, bye bye. See you in a hand door. No, mi tästos. Toi ventos on aivan. Toinen ventos on ennen, jos se yhden jälkeen on kotona, niin kerkee just pyykitkin laittamaan. Mitä? Vento. Ai niin tossa. Tuu vasta eka vento. Mitä vaan pysähti aamulla syötä. Aloittaisi aamulla lyhyttä. Aloittaisi sanoa. No. Seisot se siinä. Tai passaa. Pieni Savonlinjakin. Näyttää olevan. Oikohan se joku ton sorttinen auto, en tiedä kun hei, mikä ajo ojaa. Ties on se vento. Jos tuo on jo vento, niin mikä? Tää on saani. Ihan hyvin juon. Ansku oli ja Elina ja... Tästä tulee tämmönen jotain, onko tää nyt 9 minuutin jonkun verran, mut ei se haittaa. Me laitetaan konttiin menossa. Ei kehtaa hirveesti tehdä videoita tästä akkua. Ai niin joo se. Kontti. Eikö kun tuohon tuo MN? Tossa on kontti. Tämä olla kontti rakennus. Tämä olla kontti tuohon.